Klaara, tai tuttavallisesti Klaara Salonius, tunnettiin kotikaupungissaan Kajaanissa myös hieroja Klaarana. Isänsä menehdyttyä Klaara siirtyy työelämään ja harjoittamaan hieroja ammattia. Tarinat kertovat, että Klaaralla olisi ollut poikkeuksellisen vahvat kädet ja sormet, sillä hierottavina olleiden tiedetään voikkinen ja valittainen Klaaran käsittelyssä. Sunnuntaipäivät olivat Klaaralle tärkeitä, koska papin tyttärenä hän tapasi käydä aamuisin kirkossa. Klaaran sunnuntaipäivän huvituksiin kuuluivat myös elokuvat ja hän oli Ratto-elokuvan teatterin kanta-asiakas. Klaara oli pidetty henkilö Kajaanissa, mutta hän kertoi mielellään juoruja muista kaupunkilaisista. Toisinaan myös Klaara joutui kestämään ilkeämielisten juoruilua, kun häntä väitettiin viinaan meneväksi. Joskus konjakkiryyppy oli kuitenkin paikallaan ja tällöin hän saattoi todeta hyvästi järki ja ymmärrys. Viimeiset elinvuotensa Klaara Salonius vietti Aurolan vanhainkodissa, jossa hän menehtyi 88-vuotiaana.